Kolmonen. Se Norjan poika joi äsken tuohon. Juu. Ja tuo lähtö oli jo, se otti jo ensimmäisen mollan tuolla ulossa. Se oli näin. Mihin suuntaan sä ampasit? Siitä silleen nätisti. Selvä. Joo, niin ilmeisesti. Nätisti. Älä ajan vedessä. Nelonen. Sori, nelonen on vielä. Siitä oli vähän märähti. Sä ajoit vedessä. En halua navigottaa. Nyt ei se ole tiettyä tuolla. Tänne päin. Kesäkiivaa. Sitten seuraava kortti. Pysäytäpä aika hetkeksi. Takapyörä meni ton keskeltä mollaan, mutta ei osunut siihen. Hyväksytäänkö se portin läpäisemiseksi? Mun mielestä joo, kun se ei osu siihen. Minusta on säännöstä se, että pitää mennä portin välissä. Et jos yksi rengas menee portin yli, niin se ei silloin Eikö ole. se tuolla Martti, hyväksytty? miten se menee, jos sä ajat portin läpi, mutta rengas menee selkeästi, toinen takapyörä on porttistolpan niin kuin yli, mutta se ei osu? No niin, aja, jatka vaan. Tää on kuivanut taas. Seisko. Se oli tää veikeä. Paljon aikaa jäljellä. Reili. Tuolla on bonari. Paljon aikaa. 3 minuuttia. Mitähän bonari? Oli jo 3 minuuttia aikaa. 3 kilsaa aikaa. Sähän kerkeet ajaa tonne leiripaikalle ja takaisin. Myöskään 2, niin näköinen. Ai tuolta suunnasta sitten. Ei oikeastaan oo ihan heittänyt. Ajat itse sit. Minä? Niin. Ajoin, mutta sitten me siitä ihan viimeis kikkailin ja ihan pikkusen takarengas hipastui. Ihan pikkusen töppäsi. Joo, tää on kyllä just sen näköinen, että otetaan molla. Se on se molla aika lähellä. Älä aja liian korkealle. Älä aja liian korkealle. Kaatuu.